Se Darja Mäkinen ja tammikuun 19.2008 Yhdysvalloissa. Jotenkin tuntuu siltä, että Nokialla on oma lehmä ojassa, tai tässä tapauksessa rapakon takana. Korvani eivät voi olla ohittamatta niitä huhuja, mitä täällä kuiskitaan, että Nokialla on sormensa pelissä tässä ajatusten lukupuuhassa. Jos se olisi vain Nokia, se vanha kumisaapastehdas, mutta tämä nykyinen Nokia on kansainvälisessä omistuksessa ja ilmeisesti johdettu anti-amerikkalaisten ja venäläisten ajattelun omaavin henkilöin. Ollen tämän salolaistekniikkayhtiön kotikaupunkiseudun kasvatti, häpeän sitä hyväksikäyttöä ja huolettomuutta, miten minun ongelmiani on kohdeltu täällä Yhdysvalloissa, että Suomessa. En nyt puutu siihen, kuka aloitti ja miksi, mutta siinä vaiheessa, kun olen hakenut apua ja saamani apu itse asiassa luo suuremman ongelman ja tuhoaa terveyteni ja mahdollisuuteni normaaliin työelämään, jossain on vika. Kun monet ongelmat perustuvat kateuteen ja väärään tietoon, olisi pitänyt turvautua parhaaseen mahdolliseen tapaan käsitellä asiaa, henkilökohtaiseen neuvotteluun, eikä antaa rikollisten hoitaa asiaa. Näyttää siltä, että kateus on syy moneen ongelmaan. Jos minä olisin ollut sun asemassa, niin olisin tehnyt sitä ja tätä, mutta sinä vaan ruikutat. Tietämättä tosiasioita, mitä asian ympärillä on ollut. Niin kuin olen monesti täällä jo sanonut, näkymätön apu on melkein sama kuin haitanteko. Jos esimerkiksi joku puhuu puolestani jossain, eikä koskaan keskustele siitä kanssani, en osaa antaa mitään arvoa avulle, jos se käytännössä tekee tilanteen pahemmaksi tai on käyttökelvoton, kun ei tiedä edes, mistä on sovittu. Ja ajattelu, mitäs menit sinne, ei ole sovelias, kun ratkaisu oli alun perin yhteinen, usean vuoden yhdessäolon jälkeen ja myöhemmin, kun asenne Suomessa oli niin välinpitämätön, vaikka tilanteeseeni liittyy niin iso kansainvälinen riita, eikä johtajat eivätkä sukulaiset millään tavalla halua puuttua asioihin, vaikka sen ympärillä pyörii sekä ennennäkemätön business että rikollisuus. Kun asioita ei puida normaalilla tavalla, se johtaa poliittisiin muutoksiin sekä yksilön että maan tasolla. Tällä taustalla, mitä minulla Suomesta on, minun ei pitäisi olla politiikan pyöriteltävänä. Mutta tosiasia on, olen pakotettu osallistumaan oman itseni ja muiden hyväksi. Tammikuun 16.2008. Kun tosiasioita ei voi muuttaa, vaikka se monesti helpottaisi monimutkaisia asioita. Haluan tässä vielä mainita suoraan, että olen Suomessa syntynyt suomalaisista vanhemmista. Ja sen vuoksi esim. Venäläisillä, mukaan lukien presidentti Putin, ei ole mitään määräysvaltaa tai oikeuksia käsitellä asioitani sen paremmin kuin irakilaisilla tai englantilaisilla. Yhdysvallat, Suomi ja Euroopan unioni ovat osapuolet, vaikka kansalaisuuteni olisi maaton. Ei ole syytä hakea henkilöitä, joilla ei ole mitään yhteyksiä ja keskustelua kanssani sähläämään asioita jonkun täysin tuntemattoman maan lakien mukaan. Olen myös lähettänyt Yhdistyneille kansakunnille nuotin ajatusten luvun ja niiden levittämisen asettamisesta laittomaksi. Atlantan alueen venäläiset ja iranilaiset ovat jo käyttäneet tilaisuuttaan hyväksi sekä Yhdysvaltoja että Suomea vastaan, kun kyseiset osapuolet eivät keskustele kanssani. Minkälainen palikka siitä pitää vääntää, että jotkut ymmärtää, ettei tällaisia asioita voi painaa villasella jatkuvasti? Pyysin aikaisemmin Ranskan uutta johtajaa välimieheksi, mutta en tohdi häiritä heitä ennen kuin häähulinnat ovat kaikilta ohi. Samalla onnitellen muista yhteensattumaa. Tammikuun 14. päivä 2008. Sananen suomeksi, vaikka mielenkiintoni tällä hetkellä pääasiassa kohdistuu julkaisemaani asumis- ja muutosratkaisuun, joka vieläkin on työn alla. En tiedä, missä vaiheessa muille valkenee, kuinka paljon helpompi olisi ollut, jos kanssani olisi keskusteltu, miksi tällainen mylläkkä ympärilläni pyörii vuosikausia. Itse lasken itseni kunnon immeiseksi, jolla on tavallista enemmän hankaluuksia elämässään, enkä lehmäksi, jota kaikki häikäilemättä käyttää hyväkseen, tai huoraksi, josta kukaan ei halua huolehtia. 7 vuoden aikana yhden seksiin haiskattavan suhteen omaavan henkilön maineessa ei suomalaisen mittapuun mukaan pitäisi olla muista tahraa. Täkäläisen tiukan uskonnollisen moraalin mukaan en kai kelpaa lehmäksikään, mutta kun todellisuudessa rikokset kohtani ovat niin suuret, että tämä myöhästynyt virallinen naiminen on pakostakin jäänyt taka-alalle turvallisuus- ja taloudellisista syistä.
minun kantani on, että se mitä Suomeen tällä kertaa jäi jälkipyykkiä, tietää jälkilaskua suomalaisille, joita ajan pikku muistutuksillani parkkiin jätetystä autosta ja tietokoneesta, kun ei taaskaan ollut kiinnostusta puhua asioista. Maksaa korvauksia ja sitten pienentää sitä laskupinoa, mikä tästä kaikesta on nimelleni tullut. Häpeä todeta, että jotkut katajalliset koulutoverini ovat yrittäneet korvata valkolakkini ja muut vähäiset kykyni tulemalla itse paikalle ja pilaamalla kaiken, minkä olen täällä vuosien varrella veroja maksain ja töitä pakertain saanut kerättyä. Kyllä niitä työlupahakemuksia riittää jokaiselle, jos näitä työpaikkoja täältä haluaa himoita. Sossut ja muut anti-amerikkalaiset tuskin viitsivät nähdä niin paljon vaivaa, että kunnioittaisivat tämän maan lakeja ja tapoja. Joten sellaisella mielellä ei kannata tulla edes kiusaa tekemään. Vaikka olen kaikenlaista ongelmaa tielläni täällä kokenut, olen tullut tänne vapaaehtoisesti uskoen, että tämä maa tarjoaa elinmahdollisuudet henkilölle, joka ei halua rettelöidä ja rikkoa lakeja ja ansaitsee elantonsa joko työtä tekemällä omassa tai toisen yrityksessä. Erimielisyyksistä huolimatta kunnioitan yhteistyötä, jos se vielä joskus yltyy henkilökohtaisen keskustelun tasolla, koska olen jo täällä tehnyt töitä kansainvälisten ongelmien selvittämiseksi ilman titteliä ja palkkaa.